Tervehdys vaan kaikille. Terve. Ne oli tosi hyviä lauluja. Voin sanoa niihin aamen. Että tällä tavalla mullekin on käynyt, että Jeesus on muuttanut mun elämääni monella tavalla. Ja tänään haluaisin kertoa yhdestä tällaisesta, mikä voi olla teillekin joillekin semmoinen, että voisitte löytää ratkaisun. Mä kysyisin näin, että onko sinulla elämässäsi ollut koskaan sellaista tapahtumaa, jossa sinua on kohdeltu väärin? Siis todella väärin, ja se on jäänyt tänne sisälle ja se kaivaa siellä edelleenkin. Ja et ole päässyt siitä vapaaksi. Niin mulla on tällainen tapahtuma elämässäni, ja mä ajattelin jakaa sen teille, että miten mä sitten itse pääsin siitä vapaaksi. Ja se tapahtui silloin, kun mä olin ihan pieni lapsi, ehkä 6-7-vuotias. Ja silloin oli kesä ja oli kaunis päivä ja meillä oli ihan tosi kivaa silloin kotona. Isä oli kotona, niin se oli varmaan sunnuntaipäivä. Ja sitten jossain vaiheessa meille tuli tämmöinen leikkimielinen kinastelu jostain asiasta, jota mä en muista enää mikä se oli. Ja sitten mä sanoin näin, että no hyvä on, mä lähden sitten pois kotoa. Ja mä oletin, että isä ja äiti sanoi, että älä nyt tollasia puhu. Mutta ne sanoikin, isä varsinkin, että juu, mene vaan kyllä routa porsaan kotiin aja. Ja mä loukkaannuin siitä aivan valtavasti. Ja mä lähdin siitä ovesta ulos ja menin piiloon meidän perunakellariin, semmoisen mikä maalla on semmoinen, missä nyt perunoita säilytettiin ennen vanhaa. Istua jökötin siellä, sulin. Itse säilin vallassa, että ne ei halua minua, koska käskivät lähteä vaan kotoa. Jossain vaiheessa sitten vanhemmat alkoivat kuuntelemaan minua, mutta minä vaan itsepäisesti siellä istuin. Ja olin tyytyväinen, että eivätpä löytäneet minua täältä. Ja sitten tuli nälkä jossain vaiheessa ja nälkä ajoi tämän porsaan kotiin. Ja äiti oli vähän omituisen näköinen ja sanoi, että kuule, että isä lähti etsimään sua tuolta kylältä, että hän on varmaan vihainen, kun tulee. Ja suoraan sanoen hän oli raivoissaan. Hänen itse tuntuaan oli loukattu. Hän oli joutunut siellä kylällä kyselemään lastaan ja se oli varmaan niin kuin hirveän noloa. Ja hän oli niin raivoissaan, että hän hakkasi nyt semmoisella nahkahyllällä paljalle iholle, niin että äiti tuli sinne väliin sanomaan, että älä enää lyö, että lopeta jo, lopeta jo. Ja sen jälkeen hän heitti mut siihen lattialle ja ei ikinä puhunut siitä asiasta enää mitään. Ja siitä mä sitten pyörin sängyn alle nuolemaan haavojani. Siis ne oli kaikista pahiten mun sielun haavoja. Koska mä tunsin, että isä vihaa mua. Ja varmaan sillä hetkellä hän vihasikin. Hän löi niin kuin vihassaan minua. Se ei ollut rangaistus, vaan viha. Ja mä ajattelin, että mä oon maailman pahin lapsi, että hän toivoo, että mä kuolisin pois. Ja tää käy tänne sydän. Siitä kasvoi mätäpaise, joka siellä vuosikaudet muhi ja särki. Se tapaus tuli mun mieleen, enhän mä sitä halunnut muistella, mä olisin halunnut unohtaa sen. Mutta joku asia sai sen nousemaan, joku lause, joku puhe, esimerkiksi ruskean nahkavyön näkeminen sai aiheutti mulla fyysisiä oireita. Eli mulla alkoi sydän hakkaamaan ja täällä palleassa oli semmoinen niin kuin kouristus ja mä vaan aloin itkemään ja olin tavattoman niin kuin katkera tätä tekijää kohtaan. Ja vuosien mittaan siitä tuli tämmöinen niin kuin ihan erillinen tarina mun elämään. Mä en voinut kelleen siitä puhua. Kukaan ei ymmärtänyt mua. Mulla oli kaikki sisarukset oli nuorempia ja äiti oli täysin niiden siinä työssä kiinni. Hänellä oli hirveästi töitä. Enkä mä nyt voinut naapureillekaan mennä sanoa, että isä mua hakkaa. Meillähän oli hirveän ankara kasvatus muutenkin, että risuahan tuli vähän väliä, mutta
ja tukkapöllöä ja luunappeja ja nurkassa mä oon seissyt häpeämässä monta kertaa, kuinka paha lapsi mä olen. Mutta niistä mulle ei jäänyt semmoinen katkeruus, koska niissä mä olin tehnyt aina jotain pahaa. Nyt mä koin, että sille hakkaamiselle ei ollut mitään syytä. Että se oli niin kuin epäoikeudenmukainen, koska ne oli itse sanonut, että lähde vaan. Et tietenkään mä en totellut isää ja äitiä silloin, kun ne huusi mua sieltä, että tule takaisin tai esille, jos olet piilossa, mutta ei semmoista hakkaamista voi semmoisesta tuhmuudesta saada. Ja tää oli siellä, se vaan oli siellä sisällä. Ja silloin kun mä olin 20, niin isähän kuoli silloin. Niin tiedätkö, ei kuolema vie tällaista katkeruutta pois, että toinen kuolee. Että jos jollekin annetaan kuoleman tuomio, niin veisikö se sen katkeruuden pois? Mä vähän epäilin sitä. Se vääryys, mitä on koettu. Niin aina vaan, vaikka ei ollut enää isää, niin samalla tavalla mun elimistö reagoi siihen asiaan. No sitten pari vuotta siitä, niin mähän tulin uskoon silloin ja se vaan vaikeutti sitä asiaa. Koska siihen tuli tämä anteeksi antamisen velvoite. Se oli niin kuin velvoite. Ja sitten kun mä rukoin, että anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Ja sitten mä vaan niin kuin aina joudun, mutta isälle mä en voi antaa tätä anteeksi. Ja se teki ristiriidan, mulla oli paha omatunto siitä. Ja mä uskon, että Jumala näki tämän ristiriidan, mutta hän halusi, että mä niin kuin ymmärryksen kautta pääsen vapaaksi. Että se ei ollut mikään ihme parantuminen tai muuta, että mun piti niin kuin itse löytää se keino parantua. Ja se apu löytyi Raamatun sanasta. Jumala on antanut meille Raamatun, joka on meille niin kuin ohjekirja. Ja Pyhä Henki voi avata sieltä näitä kertomuksia sillä tavalla, että ne alkaa puhumaan meille henkilökohtaisesti. Ja kun mä luin sitä Raamattua ja siellä tuli eteen apostolien teossa tämä ensimmäinen marttyyri Stefanos. Hänhän oli juutalainen mies, joka uskoi, että Jeesus on kuollut meidän syntiemme takia. Että me saamme anteeksi annon uskomalla Jeesukseen. Ja että Jumala hyväksyy tämän ristin kuoleman, tämän uhrikuoleman herättämällä Jeesuksen kuolleista. Ja sitten Jeesus nousi ylös taivaaseen isän oikealle puolelle. Ja Stefanus oli väkevä puheissaan ja teoissaan. Hänhän oli myös diakoni, joka jakoi ruokaa köyhille leskille. Ja Stefanus, kun tätä sanomaa siellä Israelissa julisti, niin kateushan tuli ja vihollinen tuli siihen väliin. Ja sitten nämä vihamiehet niin keräsivät tällaisia vääriä todistajia Stefanusta vastaan ja hänet raahattiin kaupungin ulkopuolelle ja kivitettiin kuoliaaksi. Mutta ennen kuin hän kuoli, niin juuri sitä ennen Stefanus rukoili Herraa ja sanoi, Herra Jeesus, ota vastaan minun henkeni. Hän vaipui polvilleen ja huusi kovalla äänellä, Herra, älä vaadi heitä tilille tästä synnystä. Sen sanottuaan hän nukkui pois. Ja mua alkoi tavattomasti ihmetyttää, että miten joku voi sen tuskan ja kivun keskellä rukoilla anteeksi antoa sille, joka on tappamassa häntä. Mä tulin niin kuin ymmärrykselläni siihen tulokseen, että sitä ei voi inhimillisen keinon niin kuin omassa tahdonvoimassaan tehdä, koska se kipuhan on niin kova, että sitä ajattelee vasta omaa kipua tällaisessa tilanteessa. Niin, että Jumalan on täytynyt antaa tämä voima, ihmeellinen voima sinne. Ja niinpä mä ajattelin, että jos Jumala voisi antaa minullekin sen voiman antaa isälle anteeksi. Ja mä aloin rukoilemaan ihan säännöllisesti, aina kun se tapaus tuli mieleen, että
Mä otin niin kuin Jeesuksesta mun terapeutin. Jeesus on hyvä terapeutti. Hänellä on aina vastaanotto auki. Ja mä tein sillä tavalla, että mä kerroin aina tämän tapahtuman. Ihan niin kuin mä koin sen silloin lapsena. Ja sanoin perään, että minusta isä teki väärin. Mutta Herra, anna minulle sellainen voima ja halu antaa se anteeksi, koska mulla ei ollut edes sitä halua antaa sitä anteeksi. Ja aina kun se tapaus tuli mieleen, niin mä toimin tällä tavalla. Ja siinähän meni monta vuotta. Se ei ollut niin kuin ensimmäinen kerta, vaan se oli pitkäaikainen prosessi. Ja sitten mä vaan yksi kerta huomasin, että hyvänen aika. Mun ei enää sydän lyö, ei enää vatsassa kierrä, mä en enää itke. Ja mulla ei ollut mitään tuntemuksia tekijää kohtaan. Ei hyviä eikä huonoa. Ja mä tajusin, että Jumala on parantanut niin, mä pystyin sanomaan, että mä annan isä sinulle anteeksi. Se oli valtavan vapauttavaa, koska ilman sitä, niin se aina vaan täällä kiertäisi mun sisällä. Että jos sullakin on tällainen tilanne, niin Jeesus on hyvä terapeutti. Mä voin sen luvata kokemuksesta. Mutta tässä tämmöisessä tapahtumassa oli kyllä semmoinen negatiivinen puoli myös mun isäsuhteeseen. Mähän pelkäsin isää sitten koko sen nuoruuden tai lapsuuden ja nuoruuden, aina sitä rangaistusta. Se rangaistuksen pelko oli tavallaan sen isäsuhteen perusta. Ja se siirtyi myös tähän jumalasuhteeseen, kun mä tulin uskoon. Mä koko ajan ajattelin, että Jumalakin haluaa vaan rangaista minua kaikista mun virheistäni ja varsinkin lain, mitä mä en tee. Mulla oli hirveä lista, että mitä mun pitää tehdä ja suorittaa, ja sitten kun mä en pystynyt siihen, niin mä ajattelin, että taas tulee rangaistus tästä. Mutta siihenkin tämä Raamattu on maailman paras opaskirja, koska Raamatusta me näemme, millainen Jumala on. Toki hän on kiivas Jumala ja hän rankaisee synnistä. Mutta jokainen, joka katuu ja pyytää anteeksi syntejä, niin Jumala on armollinen. Se valtava armo, mikä hänessä on. Hän antaa anteeksi ja ottaa lapsekseen. Ja hän rakastaa. Ja siellä Raamatussa on tosi ihana Jeesuksen vertauskertomus, joka on vähän samalla niin kuin tämä mun tapahtuma. On tämä tuhlaajapoika-vertaus, jossa tämä tuhlaajapoika on niin kuin me ihmiset. Ja se isä on siinä niin kuin taivaan isä, Jumala. Ja poika sanoo, että anna minulle minun perintöni. Ja isä antaa perinnön. Ja poika sanoo, mä lähden nyt pois kotoa. Ja niin hän lähtee ja tuhlaa sen perintönsä ja elää riattaasti siellä maailmalla, kunnes rahat loppuvat ja tulee nälkä. Ja se poika katuu sitä. Hän haluaa takaisin isän luokse, vaikka hän ymmärtää, että hän on todella pahoin loukannut isänsä ja isän mainetta siellä. Ja mitä kyllähän varmaan ajattelee, että selkäsauna tulee, kun hän menee kotiin. Mutta mitä sanoo Raama, Jeesus kertoo, mitä isä tekee. Luen sen tästä, että kun poika vielä oli kaukana, isä näki hänet ja heltyi. Hän juoksi poikaa vastaan, sulki hänet syliinsä ja suuteli häntä. Poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinua vastaan. En ole enää sen arvoinen, että minua kutsutaan pojaksesi. Mutta isä sanoi palvelijoilleen, hakekaa joutuin parhaat vaatteet ja pukekaa hänet niihin. Pankaa hänelle sormus sormeen ja kengät jalkaan. Tuokaa syöttövasikka ja teurastakaa se. Nyt syödään ja vietetään ilojuhlaa. Minun poikani oli kuollut, mutta heräsi eloon. Hän oli kadoksissa, mutta nyt hän on löytynyt. Niin alkoi iloinen juhla. Ja nyt sinä, joka vielä olet siellä maailmassa, niin tuhlaamassa perintöä, niin
palaa takaisin isän luo, sillä hän on armahtava ja anteeksi antava ja hän rakastaa sinua.